Ensinnäkin kysymys Johanna Ojala-Niemelälle. Sanoitte MTV-uutisten haastattelussa, että tästä sähköpostivuodossa on luvassa kurinpalautusta sekä medialle että valiokunnan jäsenille. Niin millaista kurinpalautusta on luvassa ja nyt erityisesti medialle? Mistä tässä on kyse? No, lähtökohtaisesti pidän vakavana, että ulkoparlamentaarisesti yritetään sanomalehdistön välityksellä vaikuttaa valiokunnan kannan muodostukseen. Lehdistön osalta perään lehtimiehiltä myös lehtimiesetiikkaa siitä, että ei kirjoitettaisi keskeneräisistä asioista. Meillä on eri tasoisia lehtiä. Toiset lähtevät näitä huhupuheita ja juoruja juokseen helpommin perään, ja toiset on sitten moraaliltaan korkeampia. Valitettavasti tämä on ihan tosiasia. Ja tässä oli mulle yllättäviä piirteitä, että näitä siteerattiin niin laajasti, näitä vuotoja ja asiakirjoja.